My name will help light up the Chicago skyline, and that's why I'm 7 o'clock, that's prime time. Having to watch God calling from the hotlines. Why he keep giving me hotlines? I'm a star, how could I not shine? How many ladies in the house? How many ladies in the house without a spouse? Something in your blouse got me feeling so aroused. What you about? On that independent shit. Traded on for a husband and some kids. You ever wonder what it all really mean? You wonder if you ever find your dreams. Kello on nyt 8 aamulla. Me ollaan menossa Niemenrantaan uimaan. Ja tänään me ollaan menossa maa-uimalaan ja selatteelle sillalle hyppimään. Tää ei oo lämmintä. Johtajasaaressa. Nyt lähtee ihan sairasta. Tän nimi on Superman. Kerrostalojen parkkipaikoilla. Nois. Täällä ollaan sukeltelemassa. Yleisö on valmiina ylhäällä. Tulee! Let's go! Tosiaan nyt on tiistai ja huomenna keskiviikkona meidän isä lähtee Helsinkiin työmatkalle. Niin mä veetin mennään ehkä sinne mukaan. Mutta tosiaan tämän viikon torstaina Pallella loppuu armeija ja me lähdetään sit mökille. Vai mitä Pertsa? No niin, isä lähti nyt työpaikalle tekee hommia, niin mä veetellaan nyt kaksin täällä Helsingin keskustassa. Lähdetään varmaan maa-uimalaan. Nois, tänne on tultu. Keli ei oo parhaasta päästä. Maa-uimalassa ei saanut kuvata, niin ei tullut paljon videoa. Huomenna lähdetään mökille. Tätä onko hienoja kuvia. Edi tuli mukaan. Me ollaan menossa samalle sillalle, mistä mä heitin gorillakartsan tällä videolla. Tää on ollut ihan jäätävä sade. Tää on siis tosiaan, tossa on Särkänniemi ja tässä on tämmönen silta. Niin tästä oli lähtee virtaus Tammerkoskeen. On oikeesti ihan vitun lämmintä. Se on ihan vitun lämmintä. Koska me tehtiin veden lämpötilatsekkiä, tuo on oikeesti ihan sairaan lämmintä. Ja toi poppaakaan tuo. Niin kun me oltiin testaamassa veden lämpötilaa, niin se tuli meidän taakse, näytä edes asentamalla se tuli. Tommonen tuli meidän taakse. Mut se sanoi, että joo pojat, jos haluatte sitten korkeampaa siltaa, niin tonne päin vaan, sieltä löytyy. Lähdetään kotiin päin, me soitin isälle, että voiko pistää saunan päälle. Ja Edi saa tulla meille saunoon. Nyt lähdetään mökille. Ritun kanssa mökille. Samo. DJ 0. Mökille. Uffetti. Tultiin pikku stopille. Ollaan kohta perillä. Nois, nähtiin eka kertaa meidän vene. Veden lämpötila tästä. Nyt on luvattu aika kylmää säätä. Mökillä ei oo kovin lämmintä vettä nyt. Oltiin testaan uusi vene. Tää on chilli. 22 metrin silta. Tästä pystyy hyppiä. Onko pumpun omaksesi? Oi että, mökille on päästy.
Se lopetti lähtemisen heti. Tässä on muuten, me saatiin uusi laituri. Tässä on uusi. Tossa on. Mä saan heti auki. Nyt me ollaan pistetty meidän beissit valmiiksi. Ja nyt me viedään 2 riistakameraa tonne mettään. Me viedään nää tonne mettään. Tää on semmonen, kun liikettä menee edestä, se alkaa kuvaa. Koitetaan saada hirviä videolla. Tässä on tän saaren hirvimettä. Ja otetaan tähän toinen kamera. Tossa on hirvi. Tossa mettässä on hirvi, joka tuijottaa meitä, se ei liiku. Se tuijottaa suoraan meitä silmiin. Kato, tuossa. Paikoillaan on tuo rannassa. Hyi vittu. Se päästi äälle. Mut siis se mitä kävi, ne hirvet oli siellä rannalla, niin näki meidät, niin me lähtiin pokoon ja meidän piti oikasta semmoinen mutalammikon poikki. Nyt mä näytän täältä. Niin me käydään nyt nopeasti vähän uimassa, että me saadaan nää paskat pois. No niin mä tulin ottaa mutailla pois. Jäi! Pois se kamera! Ihan hyvä! Naapurimökiltä tultiin kylään. Eka kertaa testissä ottaa Fat Boy. Täällä chillataan Fat Boyssa, ottaa vähän aurinkoa. Kohta lähdetään uimaan. Otetaanko tätä frikkaa näkyviin? Kaikissa markkeissa joko, mutta... Nyt mennään hyppiin tonne. Katsotaanko uusi laituri hyvässä kunnossa? Linnun pesä siinä, hyvältä näyttää. Hyvältä. Ja se... Bendit! Tultiin vähän sukeltelemaan, vesi on aika jäistä, mutta täällä pystyy olemaan. Juhannussauna! Tästä me näin. 3, 2, 1, syntyy! Mikä bilevene? Juu, mennäänpä me vaan tonne juhannussaunaan. Kottuko toi rusketus raja? Tai siis Ei tää mun, ei tää mun. Mitä? Juoks mun? Pelastetaan sauna! Sauna on sammunut! Se tuntuu, että noi ei oo laittanut sinne puita. Me löyttiin uusi uimapaikka. Tästä voi hyppää. Tossa on joku 20 senttiä syvää. Aika törkeä ilta taivas. Kuuluu ovien läpi. Mulla sen oven läpi. Nyt mennään kalaan. Tultiin vähän etsiä uusia spotteja. Tuolla on kaikki lohet tänne tulee. Tähtää kultaisen ampumamerkin taidon. Se on Jussu! Viittillä on yksi syylä, niin me otetaan nopea testiin tämmönen syyläpyy. Sattuuks toi? Ei paljon. Oi! Lopeta, oi vittu. Älä, oi vittu, oi vittu. Älä, ei enää taa. Tuossa oli hyvin tossa. Joo, ajissa täällä tehdään tämmöisiä operaatioita. Ompiainen jäänyt hämähäkin. Oi vittu, juokse. Auringonlasku. Tultiin vähän myöhässä, mutta aika hieno taivas. Nopee iltapulahdus. Onks lämmintä?
Kändi, onko sellaisen kotiin? Samalla veneellä tuolla. Joo. Sinne menee Candy. And I'm back on my grind. Eka testiajo. A psychic in my lifeline told me in my lifetime my name will help light up the Chicago skyline. And that's Jollatti on kauhean tukeva. heaven to watch God calling from the hotlines. Why he keep giving me hotlines? I'm a star, how could I not shine? How many ladies in the house? How many ladies in the house without a spouse? Something in your blouse got me feeling so aroused. What you about? On an independent shit. Traded all for a husband and some kids. You ever wonder what it all really means? Jos joku haluaa nähdä fall timen, niin se on tämmönen. Aika mennä iltakalaan. Me mennään myös katsomaan yksi kallia toisella puolella saarta, mistä pystyy ehkä hyppiin. Uskosta kuului sihinää. Tuokseen hirvi! Tuossa kollien päällä on jänis syömässä. Piti on veneen sulta ja sanoi, että menet kohdasti korille. Piti veneellä. Katsotaan jänistä kiikareitten läpi. No mitä? Se näkyy. Se on. Se lähti juoksemaan. Luontodokumentti. Se lähti juokseen. Kyltähän tää kanssa rojalla. Hei. Niin kuin näette, nyt on vähän sateinen keli. Mutta nyt on sauna päällä. Aletaan grillaa ja lähdetään uimaan. Täällä on ihan saatana kylmää, sataa vettä. 10 asteista vettä. Let's go! Vee! Let's go! Se oli vaan aika kylmää, kun meidän pitää mennä pesulle tonne meriveteen Sampoolle. Nyt lähdetään aamuselle hirvimättäille isän kaa. Mulla on keskellä saarta seikkailemassa. Me lähtee katsomaan Peten satumetsää. Tää on siis aika iso saari, niin täällä on aika kiva kävellä. Otin tosiaan hirvimettässä ja mä otin kruksit mukaan. Astuin kolliolle, jossa oli märkää sammalta. Ensin täysiä periseltä ja GoPro lensi ilmaan. Mutta GoPron toi näyttö meni paskaksi. Etunäyttö, niin mä en nyt näe mitään, mitä me kuvataan. Mä ja Veeti otetaan ilmakivääri 1v1. Hei, nyt se Me tykitetään tässä pojua. tulee. Vietis puttas. Merikotka. Veneellä retkellä toiseen saareen. Tässä. Tässä on joku hiiri. Uusi saari löydetty. Tuolla on 2 merikotkaa ja tuolla on 2. Tossakin on merikotka ja tossa ja tossa ja tossa ja tuolla on 2. Saari löydetty, me vedetään kuin papan mökin pihan vene. Mitä siinä lukee? Saarien saa nousta maihin ja rantoihin saa kiinnittyä veneellä. Saatko ne mennä saunaan? Täällä on sauna. Täällä on kunnon moottorit, niin toi pysy saunaan. Tää taitaa olla saaren korkein kohta. Näitä on ihan... Kottokaa, nyt tulee lisää. Me ollaan merikotkien pesällä. Ei, mä laskin 17 tai 18. Tuossa alhaalla. Mitä hemmettiä. Tää on ihan sairas. Täällä on tämmönen iso lumpeikko. Ihan saaren keskellä.
Se on mikä tää on? Täällä löytyy tämmösiä kyllä. Täällä saarella on joskus ollut lampaita. Siis ei tämmöstä oo missään. Tää on ulkosaaristoa tää meidän mökkialue. Täällä on satoja saaria vaan kaikkialla. Ei missään oo tämmöstä. Jättikyypi! Ihan tossa seinässä, tulkaa nopea. Uija luikerteli nopeasti. Tästä voi ehkä hyppiä, mutta me ollaan menossa sukeltaan tommosiin aaltoihin. Hullu leipäkivi. Kansallispuisto kyltti. Oi. Nyt lähtee hyppy Luonnonsataman laiturilta. Ja nyt on isot aallot kaikkialla, niin tää on kaikkien saarien keskellä, niin tänne ei tuule mistään. Niin tässä on aika lämmin. Mikä? Tultiin katsoa voiko tosta hyppiä, mutta täältä asti näkee pohja. Kattokaa vaan. Päästiin takas mökille. Taas kun mä oon tässä täällä huusissa paskalla, niin me käynnistin GoPro ja nyt tää näyttö taas toimii. Aina välillä tää etunäyttö toimii aina välillä. Aina välillä ei. Aina välillä toimii ja välillä ei. Mä toivoisin, että mä oon tehnyt 3 vuotta putkeen mökiltä vlogia. Ja mä en oo ikinä tajunnut näyttää, että millainen tää meidän mökki oikeastaan on. Eli tossa on kaikista tärkein ulkohuussi. Siitä lähtee tämmönen polku. Polku menee tohon mökille. Mökin takana on kalliolla ylämökki. Se on missä kaikki lapset nukkuu. Ja mökin edestä lähtee polku tonne rantaan. Siellä on venelaiturit ja kaikki, tommoset chillauspaikat. Sitten tuolla vähän tosta pusken takaa on venevaja. Siellä on paljon työkaluja ja tollasia. Ja tosta pääsee ihan uimallakin, tuo aika lyhyt matka tohon saareen. Siitä voi hyppiä. Ja jos lähtee veneellä tonne, niin siellä on sitten toiset kalliot, missä voi hyppiä. Ja ne on vähän korkeammat. Niin tuli vaan mieleen, että en oo ikinä tainnut näyttää millainen tää on. Mennään vähän saunaan, haetaan lisää puita tuolta mökin alta. Noniin, sauna on tulilla. Hyvä iltakeli. Lähdetään tonne saareen hyppimään. Veiti hitto transition. Tää ollaan! Okei, mitä nyt on käynyt? Hirven paskaa. Se mitä kävi, kun mä kaaduin siellä mettässä, mun GoProssa meni se näyttö rikki. Mä ei tiedettä, mutta siitä menee vettä sinne kameran sisälle. Sillä ei voi enää mennä veteen sillä kameralla, mä en tiedä toimiiko se enää. Taivas näyttää tällä hetkellä täällä. Meidän huoneessa on venttiili, tuolta kuuluu jo vitun pelottavia ääniä. Ne saattaa olla noin. Nyt ollaan kallioilla. Meidän mökissä oli semmonen kortta. Ja siinä kuvassa näkyy, että meidän saarella olisi jossain lampi. Ihan toisella puolella saarta meidän mökistä. Koitetaan löytää se. Lintu. Mikä vitus trutsi toi oli? Siinä se on. Oika saatana ruma, mutta toi mitä me tultiin etsiä. Nyt tuli sairas löytö. Täällä veden alla on siis joku kultakallio. Tuo on ihan älyttömän hienoja kivenpalasia. Ekaa kertaa ikinä käveltiin saaren päähän. Käveltiin kalliolla ja katsottiin, että täällä on joku jätti hauen raatu tai jotain. Siis taitaa olla merikotka. Kattokaa noi kynnet. Aallot on tuonut mereltä tällaisen. Uusi lampi löytö. Tästä voi ehkä heittää kartsoa. Nyt on vähän sateinen päivä. Nyt on aika avata juoma, minkä mä ostin Virosta Eliaksen kanssa. Menkää katsomaan, siitä on video myös mun kanavalla. Sano, että en ole kyllä ihan tyytyväinen. Tää minulle kunnon kiinni. Kiitä onnea sieltä!
tyytyväinen malli. 5 tähteä. 5 tähteä. 5 tähteä. Oi joi, viimein on tullut hyvää keliä. Me lähdetään tossa parin tunnin päästä naapurimökille syömään. Tultiin Ritun taloon. Ritulla on aika hieno kämppä. Pelataan tämmöstä mini-biljardia. Mikä tän pelin nimi oli? Korona. Mä ja Veeti tehdään mittanauha. Sitten me mennään niille hyppykallioille ja eka kertaa ikinä mitataan ne kunnolla. No niin, mitta on valmis. Metrin välein on teippi, päähän on teipattu kivi pysyvästi, ei muuten lähe. Toisessa päässä on harava, tällainen suoraan kallion yli. Sitten kivi vetää ton narun suoraksi siitä. Sitten se menee alas ja katsotaan teipin palosta, että kuinka syvä se on. Tai siis korkea. Hyvin toimii mittanauha. Lopputulos on 6 metriä, aika lailla tasan. No niin, tuolla näkyy se Patasaari, joka me mitattiin ja se oli 6 metriä. Ja nyt me ollaan menossa, tuo on semmonen välikkö, joka vie sinne. Tää ranta jatkuu tonne päin, melkein joka kohdasta voi hyppiä. Mutta tässä on eka paikka, sitä saa vähän vauhtia, tää on aika hyvä kohta. Tästä voi hyppää puun yli, tai sitten mistä vaan tosta. Jos juoksee täysin, niin tuolta päältä voi hyppää. Tosta tasan 5, ihan tasan 5. Tässä kävi semmonen homma, että haravan kanssa on niin perseestä liikkua. Veeti hakee nyt venettä, sit se soutaa tähän hakeen, mutta nää mittaa meidän lempikallio tosta. Nyt on mitattu, tässä on 7. Voi tulla vähän avustaan, tässä on 7 metriä. Saatiin taksivenepalvelu. Viitti me soudettiin just tänne. Ritu mukana! Pizza sandwich. Pisti maahan. Ja läski. Tuossa. Tultiin kattoon auringon laskua. Tässä on miten tää kamera on rikki. Akku sisään. Pistettiin tohon myös teippi. Kato. Menee päälle. Alkaa itsestään kuvaa. Sitten se sammuu itsestään. Niin mä hypit on vähän huonolla laadulla. Kattukoo. Joo mä näin. Tossa meni mä vaan käveltin tähän, tässä oli käärme. Ja toi oli sen suussa. Se jätti ton maahan. Tossa on toinen. Niitä on 2. Tultiin Patasaareen, Valle heittää eka hypy. Joo. Valle päätti heittää uuden. Valle! Tosiaan Valle lähtee huomenna. Herätään 9 aamulla. Se lähdetään veneellä. Valle menee junalla Tampereelle. Mitä vittua? Tuli ihan saatana rumaa. Tehdään Veetille konaprankki sen sängyssä. Veeti, tuu! Hei! Kato sun sänkyyn! Joo. Vesi oli vähän jäistä, siellä oli vähän jääpaloja, mutta oli tosi fresh. Vai mitä Veeti? Hei. Mitä? Aurajoki. Täällä on kuulo. Valle lähtee junalla. Okei, nyt ollaan tuonne Sittariin. Lopeta. Poista. Poista. Nyt on eka ilta ilman Vallee. Ja meillä on sauna päällä. Juttelin just Eleksin kanssa puhelussa pitkään. Eikö sä ottanut sain klipillä, että sä olit tynnyrissä uimassa? Wow. Ja sieltä lähtee ylihuomenna. Kato, sieltä. Mä teen lupauksen. Mä vedän sieltä ylihuomenna. Vittu vedän sen. Tyhmää.
Jee! Toi on ihan sairas. Toi on selkeä rantakäärä. Nyt me lähdetään retkelle Puudön-nimiseen satamaan. Veeti perämies. Moi! Ritu menee keulaan. Joku saattaa muistaa, mutta me oltiin täällä 2017. Mä kuvasin silloin YouTube-videon. Se oli 2 viikon venereissu. Ettei sua tulee me umpeen. Nyt mä ja Veeti lähdetään seikkailemaan rantaa pitkin. Täällä on paljon tällaisia kallioita. Mennään kattoo, voiko niistä hyppiä. Mulla on ihan saatanan korkea. Täällä näkyy hyvä kallio. Tuo se, missä me äsken oltiin tuo. Siitä pystyy hyppiin. Siellä on niin hyvä paikka, että se on vörtti hypätä. Siitä voi hyppiä. Let's go! Siitä voi hyppiä. Satama on ton kulman takana tuo. Kasto 360 kartsa, jonka Veeti heittää huomenna Patasaaren päältä. Yeah! Cleani! Käveltiin rantaa pitkin, Veeti löysi uuden kallion. Tässä on toinen spotti. Se sommakkoluhikka. Nyt mennään takas mökille ja pistetään sauna. Tuossa on hoikaroita kalliolla. No nyt sekin lähtee. Nyt päästiin rantaan ja lähtee hienoin 360 kartsa, mitä olette ikinä nähnyt. Se näyttää siltä, että tuo jätti kuollut ahven pohjassa. Ja tänä vuonna tässä meidän lähettyvillä ei ollut yhtään kalaa. Viiti meni suppilaudalla kattoa ja sanoi, että se on hauki. Täältä mökiltä ei saatu yli 10 vuoteen haukeen. Tuletaan selvää, onko se kala vai keppi. Se on hauki. Ai, tänään on se aika, kun Veeti heittää Patasaaresta 360 kartsaa. Nyt on sauna päällä. Me mennään harjoittelemaan venelaiturilta 360 kartsaa. Mitä mieltä olette muudesta Fledasta? Joo. Sitten saunan jälkeen tuolta päältä Veeti heittää. Kiitetään! Tänä yönä tulee 30 metriä sekunnissa tuuli. No on vikat chanssit hyppiä. Tuopa tää merikotkia, nois. Veeti on tehnyt sen kerran 2 vuotta sitten. Tarkoitus 3. Vittu! Viini! Sairas! Come on! Nice, Lahte! Nice! Nyt lähtee körmykartsa. Miten se ländäs? Siinä näette vielä loppuun todella tyylikkään 1 jalan kartsan. Tosiaan huomenna on vikapäivä ennen lähtöä. Siis niinku vika kokonainen päivä. Eli me lähdetään yli huomenna. Tälle yölle on luvattu 30 metriä sekunnissa tuuli. Joka on ihan saat. Huomiselle on luvattu ihan paskasää. Tuo tuulee on kylmää, sataa kaatamalla ja ehkä ukkostaa. Siitä huolimatta me nautitaan viimeisestä mökki. Nyt mä kirjoitan mä tein meille bucket listia vikalle päivälle. Niin kuin näitte, mä tein viime yönä nopea bucket listin vikalle päivälle. Ja kaikki mitä me ei saada tehtyä, niin pitää rangaistuksena hyppää perseeltään tosta laiturilta. Veeti laittoi äsken pääse Clash Royalesta 7500 pokaaliin. Viitsi sä et tuu pääsee. Eka listalta, joka on aamuuinti. Tuolla verikossa on paskaa, sitä jahdetaan. Joo. Kun tuolla sneaky. No kokeillaan. Yleensä eka juttu mitä me tehdään mökillä on aina heitetään tikkaa, mutta tänä vuonna tää on vasta eka kerta. Tää on bucket listin toinen homma. Petankin peli on 988. Nyt on todennäköisesti ratkaiseva kierros. Eikä johtaa. Kyllä paremmin. Mitä? Päivän tärkein heitto. Tässä oli
päivän paskot. Joo. Okei, nyt meitsi laittaa hienon kuvakulma. Vittu se oli ruma. No niin, tässä on nyt muutama tunti kaikkea tehtyä. Katsotaan mitä listalta on saatu. 5 tehty. Kaikista helpoimmat. Kello on 3 päivällä. Lähdetään jatkaa listaa. Otetaan listalta pois tämmöset tehtävät. Seikkailuretki, semmonen leipäkivipaikka. Siellä jättää meidän leipäkivipaikalle. Spottaa hirvi. Ja sitten uusi kartsakallio. Me päästiin sinne paikalle. Tässä näin eilen ihan hulluja leipäkiviä, mutta aallot on tuonut tänne niin paljon levää, että tossa ei pysty olla. Ja vesi on noussut 0,5 metriä. Tuonkko on ihan sekaisin, se lentää koko ajan huutaa meille. Onko huutanut tuon puskasen 5 minuuttia? Puskasta lähti lentään toi. Päästiin siihen tulokseen, että tää on tyhmiä lintuja. Tosi pitkän reitin jälkeen. Mökki on tuolla saaren toisella puolella. Tuolla on kartsakallio. Pohja sukellettu. Nyt lähtee mun elämän korkein 368. Come on! Yeah! Come on! Yes! Ei kiinnosta. Yeah! Nice! Nytten me lähdetään kotiin päin ja laitetaan ne riistikamerat samalla mettästä. Missä? Se on paikoilta. Mikä meidät joo? Näkö? Kato. Näen. Tuo hirvi. Siinä se on. Siinä se syö. Se lähti pakoon. Dinosauruksia. Tuolla on hirvi, joka tuijottaa meitä. Mä en näe mitään kamerat. Kun mä en tiedä näkyykö sitä. Veiti spottas maasta. Hirven sarven. Viimein löytö. Tunti meni. Älä liiku, se tuijottaa meitä. Tuossa on hirvi. Noitten 2 puun välissä on hirvi, se tuijottaa meitä. Huudetaan samaan aikaan. 2, 1. Mitä se tekee? Mennään, kävellään, se pelästyy. Sähti. Me säikäytettiin vielä se hirvi. Mä en ois oikeesti halunnut säikäyttää sitä. Mulla ei oo paitaa päällä ja suorat sit. Täällä on satoja hyttysiä. Oi joo, nyt vähän syödään sit. Katsotaan mitä bucket listillä puuttuu. Kiitos. Kiva nähdä. Ei, Ritu lähtee. Ja kiitoksia Petelle ja Johannalle. Oli tosi hieno vuosi. Vai mitä Veeti? Jes, ihan saakeli. Rantaan on saavuttu. Hitto, toi kuulosti paskaa. Rantaan on saavuttu. No niin, nyt me tultiin rantaan. Me mennään sen tuolta. Mä koitan tehdä ihan saatanan ruma hype. Okei, näytä videolla miltä se näyttää. Aika tehdä. Todella hieno 360 kartsa. Aika clean. Opittiin tekemään tuolla Säteet. saunakauhalla Harley Davidson imitaatio. Enkinen päälle. Millä tää ajaa? Lähetään vaan. Miksi toimii? Tosiaan nyt on semmonen homma. Kello on 11, eli meillä on tunti aikaa tehdä loput bucket listillä. Meillä puuttuu kuin 6 juttua. Siinä pitää kalastaa. Äkkiä heittelee virvellä tonne. Veeti koittaa nappaa kalaa. Älä nyt siinä optun Tauno, mene tonne. Nappaa kala. Tööt. Mikä vitun tööt, mitä mä teen? Katso auringonlasku. Sitä ei voi tehdä. Se on Oi. tööt. Mitä katsoo, mikä työ? Ei tuo enää auringonlaskua. On. Latti väitti täällä auringonlaskua. Tokaa tää. 45 minuuttia aikaa tehdä haasteita. Nyt mä lähden grindaan Clash Royale. Mä oon 3 voiton päässä 7500. Se on tää! Kattokaa kello. Äkkiä jotain. Kello
puoli tuntia aikaa voittaa. Jos mä saan tän pelin, se on uusi areena. Kaikki vaan kentälle. Kaikki vaan kentälle. Mikä? No, unlucky. Ei voitettu Clash Royalessa. Katsotaan siellä aamulla monta persepommia pitää tehdä VT:n. No niin, nyt pakkaillaan kamoja. Laitetaan huone kuntoon. Ja tulin kattoon tän listan. Meillä jäi YKK. Eli 3 saksalaista laiturilta. Mennään suorittamaan. No niin, täällä ollaan. Ai! Ai vittu! Kolmas ja viimeinen. Morsi, mä järähdän pohjaa joka kerta. Varo sun käsiä. Älä huoli, niitä on enää 2, Vika saksalainen, hyvä veeti. Mä teen uuden, se oli huono, ei ollut rehti. Mitä? Lähdön aika on koittanut. Luottokuski. Ai punainen vasemmalta. Punainen jää vasemmalle puolelle. Joo. Joskus hypätään tuolta kartsa. Lähdetään ajan kotiin. Tultiin syömään. Piti ottaa lehtipihiä, mutta ne oli loppunut. Ja otettiin viinerileikkuun. Huono ilman. Perillä ollaan. Tultiin kotiin 10-asteisesta pakkasvedestä. Katoin parvekkeelta ja heti tyyppejä uimassa. Nyt katsotaan mitä riistakamera on tallentanut. Voitto! Heti! Ei ollut. Ituudessa jäi. Riistakamera on tallentanut tän, kun me nähtiin se hirvi huutamassa rannassa ja lähtiin sitä pakoon. Tässä on toinen hirvi. Tuo on mini. Äitillä näen Pepen kanssa korista. Ja vikaklippi tällä kameralla on... Ninjan kanssa uimaa. Niemenrantaan yöllä. Ihan vituilla. Ihan... Ei! Ninja, kato. Oh. Olla hiljaa, kun kaikki nukkuu. Se on touhua. Ja video, se video. Annetaan mennä. Onpa ihme.
Hei, nyt riittää. Lopeta se keuhkoaminen. Kissa ei tehnyt mitään, kissa oli kiltisti. Ja nyt pois! Tää on hirveä. Can I talk my shit again? Can I talk my shit again? I can't believe I'm back up in this motherfucker. I'ma be late though. I gotta figure out what I'm finna wear. Yeah. The Rock is definitely in the building. Good music's definitely